niin huomioon. Tässä ei noita esitykseen liittyviä kuvia kauheasti ole, että se voi vaikka tämän valotkin tänne sytyttää uudestaan, jos ajatellaan tuon kuviosta siinä välissä. Koulussa piti mun aikanaan joskus kirjoittaa aine, että mikä minusta tulee isona. Ja mä olin edellisenä kesänä ostanut ensimmäiset pesät ja edellisenä täydellisenä talvena olin tilannut Sumesta mehiläisyöltäjälehden kaikki vuosikerrat ja lukenut sen koko tuommoisen nivaskan. Ja sitten mä tietysti, mä en ollut mikään hirveä aineenkirjoittaja muutenkaan, mutta tämä aine oli kyllä kaikkien aikojen pohjanoteeraus. Että se meni suurin piirtein näin, että minusta tulee isona mehiläishoitaja. Mutta se on niin monimutkaista hommaa, että ei sitä kyllä tässä pysty ja kerkiä sellaista. Sain vitosen mutta voi Kirsti Puumalainen, kun mun äikänope, kun olisi nyt täällä, niin sä huomaisit, että tämä oikeasti on aika monimutkaista. Mun täytyy sanoa, että tällä meidän europarlamentin edustajalla oli kyllä varsin hyvät tiedot mehiläishoidosta ja itse asiassa tämä meidän esitys menee jonkun verran päällekkäin ja mä en tiennyt hänen puheenvuorostaan mitään, mutta mulla on tässä kuitenkin valmisteltu puhe, jota mulla on varmaan pakko seurata. Mehiläishoidon maailmanlaajuisesti pahin vitsaus on varroa punkki. Ja viime aikoina nämä paljon julkisuutta saaneet mehiläiskuolemat, niin ne on todennäköisesti, kuten jo todettu, niin varroapunkin ja monen muun tekijän yhteisvaikutus. Punkki tuo mukanaan viruksia, on sitten muita tauteja, ympäristö yksipuolistuu, on näitä torjunta-aineita ja kemikalisoitumista ja kaikki nämä yhdessä saa aikaan sitten mehiläisten kuolemaan. Eli varroa ei yksin ole syypää näihin mehiläisten ongelmiin, mutta se on kuitenkin näistä vitsauksista pahin. Ja nämä on saaneet paljon julkisuutta. Me ollaan tavallaan niin kuin aika makaberia, että me voidaan olla tyytyväisiä siitä, että Euroopan parlamenttia ja Yhdysvaltain kongressia myöten on keskusteltu mehiläishoidosta. Ja siitä on tehty elokuvia. Ja ainakin yksi suomalainen kirjailija, Johanna Sinisalo, on kirjassaan Enkelten verta käsitellyt mehiläiskuolemia ja sen kuolemaa ja sen mahdollisia seurauksia tulevaisuudessa. Eli moni ihminen on saanut tiedon tästä ongelmasta ja ehkä tajunnutkin sen, että kuinka tärkeitä mehiläiset on ja kuinka suuri osa meidän jokapäiväisestä ruoasta niistä riippuu. Ja tämä julkisuus on aikaansaanut paljon positiivista, että aikakausi ja sanomalehdissä kirjoitellaan ja on sitimehiläisiä, on tämmöisiä hyönteishotelleja rakennetaan. Mehiläishoito on harrastuksena kovassa nousussa. Ja ihmisten tietoisuus tästä meidän ravintoketjumme rakenteesta ja sen haavoittuvuudesta, se on lisääntynyt. Ja nyt me puhutaan tosiaan erittäin merkittävistä asioista. No mitäs me voidaan tehdä sitten asian hyväksi? No, mehiläishoitajana me tietysti tämä pölytysasia on se, mikä me on aina ennenkin kyllä ollut esillä, että sitä meidän pitää jatkuvasti pitää yllä julkisuudessa, että kuinka tärkeä tämä pölytys on ja sitä yhä uudestaan tuoda esille. No kuluttajina me voidaan suosia puutarhassamme vesikasveja, taikka sitten jossakin puutarhakaupan torjunta-aine hyllyllä jättää ne myrkyt ostamatta. Se on aika huolestuttavaa, kuinka paljon tänä päivänä ihan tavallisessa rautakaupassa niin tarjotaan ihmisille kaiken maailman torjunta-aineita. Ja mä en niin oikeastaan mitään niin järjetöntä tiedä, kun että ostaa torjunta-aineita niin omaan puutarhaansa. No sitten tämä tuli esille myös tämä valtatieasia, että mitäs jos kaikki noin meidän isojen teidän varret niin kasvasikin jotain vesikasvia. Joku tielaitoksen insinööri saattaisi sen asian niin suunnitella ja
että mitä kasveja aitetaan ja kuinka kylvetään ja milloin niitetään. No, tiedemiehet on yrittäneet auttaa meitä tässä varroapukkiasiassa ja mehiläisten terveysasiassa. Eli ensin yritettiin kehittää menetelmiä, joilla tätä varroapunkkia tapetaan. Kehitettiin myrkkyjä, torjuntamenetelmiä. Mutta sitten aika pian kyllä jo huomattiin, että se ei ole kestävä ratkaisu. Ja todettiin, että mehiläisten pitää jotenkin ennemmin tai myöhemmin oppia elämään yhdessä punkin kanssa. Keski-eurooppalaiset mehiläistutkimuslaitokset on niin vuosikymmeniä jo tehneet työtä kehittääkseen varroa paremmin kestäviä mehiläisiä. Ja voisi sanoa melkein, että jokainen itseään kunnittava mehiläistutkija on jotenkin tässä asiassa mukana. Mutta ne tulokset on kyllä todella huonoja. USA:ssa on yksi tiedemies kaksikko kehittänyt varroapunkkia kestävän mehiläisen. No, tänne ajallessa mä kyllä tietysti aavistin, että kyllä tämänpäiväisellä huomionostuksella jotain sen kanssa on tekemistä, että meikäläinen on tehnyt tämmöisen rupeaman tässä tämän punkkia kestävän mehiläisen kehittämiseksi. Ja tänä päivänä mä niin kuin meinaan sen sillä tavalla esittää, että minä olen sen homman saanut päätökseen, että jalostushan on semmoinen jatkuva prosessi, että ei sitä tavallaan voi koskaan sanoa, että se olisi valmis. Mutta joskus se vaan täytyy sanoa, että nyt se on aika hyvä. Jos pieni historia kertaus tästä meidän mehiläisjalostuksesta, niin ostettiin ensimmäiset kuppasemot joskus 1980-luvun lopussa Ruotsista. Ensimmäiset emot Luxemburgista tuli joskus 90-luvun alussa. Ja jo silloin 90-luvun alussa mä muistan, jos Kuut oli siellä semmoinen iso takoinen, edelleenkin iso ammattitarhuri, niin hänellä oli hyvin selkeä visio jo silloin siitä, että varroa kestävä mehiläinen vielä joskus tulee. Ja se ajatus jäi mulle niin kuin silloin itämään, ja se oli oikeastaan yksi pointti, kun mä tajusin, että täällä on alkoi pitää työ. Ja mä toin niitä mehiläisiä Suomeen, ja toisaalta tämän puhvasta mehiläisen, joka oli siis ominaisuudesta niin aivan uskomattoman hyvä siihen asti siinä mehiläisiin verrattuna, niin tuli taas se, että mun oli pakko perustaa se auttamaan eristystarha, jossa mä saatoin sitten parittaa nämä tietyt kuunnurit, tietyt demot tietyllä kuunnurilla, että pystyn ylläpitämään sitä mun kantaa. No, 96 tuli punkki meidän tarhoille. Ja sitten 5 vuotta siitä eteenpäin, niin tämä ohjelma, varroapunkin jalostusohjelma aloitettiin, eli 2001. Ja mä oon sen vaiheelta dokumentoinut tärkeimmät tapahtumat, jalostusvalinnat ja sukutaulut, ne on kaikki internetissä ollut alusta saakka. Ja Voi ehkä sanoa niin, että jos nyt ajatellaan yksittäisen mehiläishoitajan tekemään projektia, joka olisi edennyt tällä tavalla näin sääntillisesti vaihe vaiheelta ja saatettu julkisuuteen ja ennen kaikkea, että se on johtanut tuloksiin, niin mä vois melkein sanoa, että semmoista ei ole toista koko maailmassa. Silloin 2001, kun mä lähdin liikkeelle, niin enhän tietysti voinut tietää, että kuinka tässä käy, että onnistuu tämä ohjelma vai ei. Mutta ajatus oli se, että siitä tulisi tämmöinen käytännönläheinen ohjelma, jota muut voisi kopioida ja tehdä samantyylisesti. Ja alussa mä olin tietysti täysin valmistautunut siihen, että kaikki pesät kuolee. Että se oli ihan realistinen vaihtoehto. Ja tuumasin vain, että mä oon nyt tässä mehiläisoitaja niin kauan jo tehnyt, että mitäs jos ne olisi kuollut, niin ne olisi sitten kuollut. Mutta joku ääni kuitenkin mun sisällä semmoinen pieni aavistus oli, että ei luonto ei voi olla niin tyhmä, että se antaisi sinne kaikkien pesien kuolla. Että se oli semmoinen niin jonkinnäköinen ajatus, että kyllä siinä näin tulee käymään. Että osa jää henkiin. No nyt jälkikäteen siis 13
vuotta jälkeenpäin voi sanoa, että kaikki meni aika hyvin. Emoja on myyty nyt 8 eri maahan ja positiivista palautetta näiden emojen paremmasta varroan kestävyydestä on tullut muun muassa Italiasta, Luxemburgista ja Meksikosta. Et sanotaan niin, että täydellistä tuotetta ei ole vielä markkinoilla, mutta harvassa tuntuu olevan nekin, jotka on pystyneet parempaan, vaikka edes väittävät, että olisi. No, puheenaiheena oli minä ja mehiläiseni. Minkälaisia ne nyt sitten ovat? Sitten voitaisiin katsoa niitä kuvia. Pistääkö vähän valoja pois? Tämä ensimmäinen kuva on, ajattelin, että kun se on minä ja mehiläiseni, niin tähän täytyy sitten oma kuvakin siihen laittaa yksi. Mä ajattelin, että otetaan sellainen, joka on tarpeeksi vanha ja tarpeeksi kaukaa otettu. Ja mä oon tuossa oikealla. Mä oon Uudessa-Seelannissa, teen töitä tämmöiselle Alan Marille, joka on siinä keskellä. Hän on 1700 pesän hoitaja, ammattitarhaaja ja tekee mehiläispölytystä kivihedelmällä. Vuosi on 1986 ja toi Mitsubishi Canter niin on hyytynyt tuohon ylämäkeen ja sieltä tätä se rupesi keittämään. Niin meillä oli pakko pysähtyä tuohon, meillä on 3 tonnia hunajaa kyydissä ja siellä on aika mukavia nuo mäet. Niin me pysähdyttiin vähän jäähdyttelemään moottoria ja mä ajattelin, että tässä on hyvä tauko ottaa yksi valokuva. Hyvä kun otin. No, me on nyt kehitetty tuommoinen englanninkielinen tuotemerkki kuin London Resistant Queens ja se tietysti on äärimmäisen pöhköä ja kornia ja vaikka mitä, mutta kun markkinat kuitenkin on 99% vähintään ulkomailla, niin pakkohan se on keksiä niille jonkinnäköinen kansainvälisesti luottava nimi ja siinä nyt on yksi aika tumma emo, ei ne nyt toki noin tummia kuin mehiläiset ole, mutta on ne ehkä vähän muuttuneet tummemmiksi, pesät on muuttuneet pienemmiksi, ne ei ole yhtä rauhallisia kuin aikaisemmin, ne ilmeisesti on hyvin, hyvin herkkiä haistamaan kaikkia hajuja ja hunajasadolla ei viime aikoina ole voinut kyllä keuskella. No siinä on vähän muutama kuva tästä emon kasvatuksesta, että ensin sitten kasvatetaan näitä kennoja. Tässä on purettu tuommoinen mehiläisstartti ja se on yhden päivän ne mehiläisemotoukat olleet siellä hoidettavana tuolla startissa ja ne on saaneet siellä toukkamehuutta, tätä kuningatarhyytelyä ja mehiläiset alkaa rakentaa noita emokennoja. Sitten niille tehdään tämmöiset pienet parituspeset ja ne emot laitetaan kuoriutumaan noihin parituspesiin ja sitten ne pitäisi saada lentämään häälle näiden tiettyjen valittujen kunnureiden kanssa. Ja sitä varten on olemassa tosiaan semmoinen eristystarha Haukkamaalla siellä Ruovereen korvessa, jonne on semmoinen 30 kilometriä matkaa soratietä jyskytellen. Tässä on se kunnuripesien, isäpesien tarha, joka on nyt pakko ollut aidata tuollaisella sähköaidolla, kun siellä liikkuu karhuja. Ja tässä ne pesät sitten, siellä ne emopesät siellä tämmöisten heinäseepäiden puolikkaiden päässä on muutaman metrin päässä aina yksi pesä ja ne emot lentää siellä häälennon ja alkavat sitten munia. No siinä on sitten aika semmoinen fantastisen näköinen siki, joka on tuollaiset kauniisti emo laajentanut tuota munita-alaansa tuosta keskeltä lähtien ympyrän mukaan niin kuin ihan niin kuin oppikirjoissa, niin pakkohan sitä oli kuva ottaa. Siinä on kuunturikappu alattu rakentaa ja näkyykö tuon muuta pesätoutustuloissa? Joo. Olikohan sitä vielä? Jaa, no siinä ollaan Virtusenkarin kanssa keinosiemennyshommissa siinä. Keinosiemennys on mehiläisille mahdollista myös ja sitä nyt tehdään jonkun verran ihan nyt vaan treenata taitoa ja Kari tekee sitä enemmänkin. Siinä on emo hukassa tuolla pesän pohjalla, että katsellaan sieltä kaksista miehintä, mitkä se nyt on hukkunut.
No mä sanon, että nämä pesät ei ole tällä hetkellä yhtä vahvoja kuin aikaisemmin, mutta tässä on nyt kuva tältä syksyltä lokakuusta, kun mä oon poistanut ruokintalaatikoita, niin toi määrä mehiläisiä, mikä tuossa muovin päällä on, niin se on sen ruokintalaatikon alle kerääntynyt, kun se on semmoinen pieni välitila, niin ei ne ihan heikkojakaan kaikki ole. Mutta siihen taas kuvat loppuun. Joo, nyt tästä sanoin tästä hunajasadoista, että niillä sadoilla ei voi olla tähän saakka voinut keuskella, että voi olla, että tavallaan se seuraava 10 vuotta tässä hommassa täytyykin keskittyä sitten siihen, että se niiden hunajatuotantokyky saadaan takaisin ja ennen kaikkea, että ne vielä paremmin pysyisi hengissä. Että mä arvioin, että tänä vuonna saattaa kyllä talvitappio jäädä melko pieniksi, mutta todennäköisesti mun talvitappio niin tässä lähitulevaisuudessa on suurempia kuin muilla hoitajilla, mutta se semmoinen massiivisten tappioiden aika, niin on toivottavasti takana. Yksi niin kuin ihmeellisin yksityiskohta tässä koko projektissa on se, että mä en niin kuin kertaakaan joutunut yllekään hunaja-asiakkaalle itse asiassa sanomaan, että meillä ei ole hunaja. Mutta se kyllä johtuu siitä, että markkinointia ei ole tehty ollenkaan ja asiakkaita on jäänyt pois. Et jos joku asiakas ei ole tilannut hunajaa, niin en mä kyllä peräänkään soitellut. Et sillä ei ollut aika hauska. Mutta tänä vuonna se kyllä sit loppuu tietysti, että niin kuin taitaa loppua monta muutakin. No mä tiedän, että tämä, jos mä sanoin, että mä oon kehittynyt varroakonttia kestävä meikänsä, se herättää niin kuin ihan hirveästi ihmetystä ja epäuskoa. Mutta tämä on meillä uutta. Mutta se ei ole niinku maailmanlaajuista. Yhdysvalloissa on yhdistyksiä niille hoitajille, jotka ei torju ollenkaan punttia. Oma yhdistys. Ne pitää vuosittaisia kokouksia siitä. Niitä on paljon sellaisia hoitajia, jotka tekee niinku työtä tässä. Se on John Kehus Ranskassa, joka on ollut torjumatti jo ainakin vuodesta 1998. Pauli Unges Luxemburgissa tekee tätä jalostustyötä. Kirk Webster Yhdysvalloissa, ihan niin kuin, niitä on vaikka kuinka paljon. Mutta siis jos katsotaan sitä kokonaisuutta, niin eihän me olla niin kuin ollenkaan pitkällä. Tämä on ihan alkutekijässä. Mutta jos me katsotaan sitä pitkää jatkumaa, niin 1970-luvulla mehiläisille syötettiin 3 eri antibioottia. Oli terramysiinia, sulfaa ja humidin-B:tä. Ja ne on sitten kaikki jätetty pois. Joko lainsäädäntö on kieltänyt ne, tai sitten on todettu vaan muuten vaan, että ne ei ole tarpeellisia tai ne on haitallisia. Ja mun mielestä varroakonkin kanssa on niin sama juttu. Et meidän pitää vaan niin ymmärtää se, että tämä lääkitseminen pahentaa ongelmia. Mutta että miten me tästä niin päästään eteenpäin. Se on kanssakin mun aika yllättävää, että musta tuntuu, että tämä jalostustyö, se, että nyt minä olen kehittänyt ja joku John Kemus ja Amerikassa on kehitetty sellaisia kantoja, jotka kestää punkkia, niin se on se oikeastaan tämän koko prosessin niin kuin yksinkertaisin osa. Et mitenkä tästä sitten eteenpäin? Et tässä kehittämistyössähän ei ole mitään järkeä, jollei tämä toimintatapa ja se ajatus siitä, että tätä lääkintä varroankin osalta pitää lopettaa, niin jos ei se yleisty mehiläishoitajien keskuudessa, se pitäisi saada se viesti liikkeelle. Ja mä toivon, että tämä mun työni on tämmöisenä esimerkkinä muille mehiläishoitajille ja tuleville mehiläishoitajan sukupolville. Kanadassa tutkitaan puutarhoissa käytössä olevaa petopunkkia. Semmoista Stratiolaelaps kimitus nimistä ötökkää, josta voisi tulla varroakunkin tuholainen. Ensimmäisiä kokeita on tehty muun muassa Englannissakin jo, ja niitä voi ostaa niin kuin litran kannuissa ja niitä ravistetaan sinne pesän päälle. Ja se käsittely uusitaan muutaman kuukauden välein ja tulokset on hyviä. Tämä on yksi esimerkki siitä, että maailmalla kehitetään menetelmiä, joilla päästäisiin eroon tämän punkin kemiallisesta torjumisesta, pois lääkkeiden käytöstä. Suomesta voisi tulla maa, jossa ei torjuta kemiallisesti punkkia eikä lääkitä muita mehiläistauteja. Se olisi semmoinen kestävä ratkaisu, jolla me tehostaisiin mehiläisen
tulevaisuutta ja me saataisiin erikoisasema, meidän tuote olisi silloin erikoistuote. Ja se tehtävähän on siis tosi vaikea, mutta mulla on mun mielestä meidän pitäisi olla niinku rohkeutta asettaa sellainen tavoite ja sellainen konkreettinen ensiaskel voisi olla, että eihän se vaatisi, kun meillä sijoittajan liiton johtokunnan nuijan kopautuksen päätettäisiin, että me asetetaan tavoitteeksi, että pyrimme kemiallisesti vahingoittamaan mehiläispunkkia, varopunkkia mahdollisimman vähän. Huomaa sanahuolto. Pyrimme vahingoittamaan kemiallisesti mahdollisimman vähän. Niin silloin kaikki muut torjuntakeinot olisivat sallittuja ja me vaan pyrittäisiin. Ei me väitettäisiin, että me siihen mitään taikatemppua yhdessä yössä tehtäisiin. Nyt tämä pelkkä sanamuoto ja päätös, että me pyrittäisiin niin mahdollisimman vähäiseen kemialliseen vaurioittamiseen, niin se olisi maailman ennätys. Missään muussa maassa ei ole niin asetettu edes tavoitteeksi. Tällä hetkellähän punkit pyritään tuhoamaan niin viimeiseen saakka niin hyvin kuin mahdollista joka puolella maapalloa. Että ei se ole ihme, että nämä ongelmat painavat. Alkutuottaja tarvitsee tuotteille myös myyntipaikan. Viime aikoina on paljon puhuttu siitä, että onko reilua, että kauppa saa yhä suuremman osan tästä tuotteen hinnasta. Onko se oikein, että alkutuottajan asema kurjistuu koko ajan? Keskusliikkeet ne paasaa näistä lähituotteista, mutta aika paljon puheita, vähän tekoja. Monet tämmöiset lähiruokakaupat on ajatuneet konkurssiin. Mä haluan tässä yhteydessä käyttää tilaisuutta ja kiittää Keskisen kyläkauppaa jo yli 10 vuotta kestäneestä yhteistyöstä Lundeenin hunajan kanssa. Ja mun mielestä näillä kaupan keskusliikkeillä on paljon opittavaa siinä tavassa, millä tämmöinen paikallinen iso kauppa toimii. Ja tämmöinen oikea, aito paikallisuus ja lähiruuan arvostaminen, se lähtee oman itsen ja omien juurien ja kotiseudun arvostamisesta. Tällaista pientä nahistelua jostakin hunajapurkkihinnasta, niin tämmöistä yhteistyötä ei herinkaan. Mun mielestä näiden kaupan keskusliikkeiden tapa toimia on perusteita myöten väärin. Onko siinä mitään järkeä, että muutama ihminen Suomessa niin päättää kaiken, mitä me syömme? Ja mä oon sitä mieltä, että kaupan keskusliikkeelläkin olisi halutessaan niin kuin mahdollisuus toimia toisella tavalla, paikallisemmin. Mutta rahan sokea palvonta niin estää tämän. Ja siinä sivussa sitten kaatuu moni elintarvikealan pienyrittäjä.